No niin, hyvää huomenta ja tässä katsellaan videoita ja voin kyllä sanoa, että voi niitä hyviä aikoja. Voi niitä hyviä aikoja. YouTube, niin kuin mä katselen justiin YouTubesta hyviä vanhoja videoita, kyllä ne on loistavia. Nykypäivän videot, niin ei ne enää ole 5/5, mitä ennen oli. Voi niitä hyviä aikoja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.